No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille somisten sulkunnoivistajille tänään nyt. Tällä kertaa tosiaan niin ollaan lähdössä tonne Valtimolle, Pohjois-Karjalaan. Ja niin, kello nyt on ton 12. Heräsin tässä äsken ja lähdetään tuossa kahden aikoihin sinne Valtimolle ja sinne on semmonen 4 tunnin ajomatka. Ollaan sitten siinä 6-7 maissa siellä perillä. Ja tästä en tietysti, että monen päivän video mä tästä teen, että ehkä teen semmosen yhteisvideo, semmosen koostevideon tai jonkun. Mä en tiedä vielä. Mutta nyt syömään ja pakkaamaan ja semmoista, niin katsotaan missä nähdään seuraavan kerran. Tosiaan nyt on 4. heinäkuuta, kello 12 lähdetään ja ollaan siellä lauantai ja sitten sunnuntaina lähdetään kotia päin. Kyllä. Ja tästä seuraava viikonloppuna lähdetään Helsinkiin. Joo. Kello on ton verran. Eli 1:30 tässä aletaan lähtemään. Pikkuhiljaa tavaroita vähän, niin käydään varmaan tuossa Sittarissa tai jossain kaupassa. Ostaa vähän matkaevästä. Ja ei varmaan kaupan jälkeen sitten hirveästi ole muuta, että lähdetään ajaa sinne Valtimolle päin. Ja tässä ei varmaan automatkalla hirveästi tapahdu, mä en usko, koska me ei pysähdytä tien päällä syömään. Paluumatkalla varmaan syön sitten ABC:llä tai jossain ja tai me saatetaan jossain vaiheessa pysähtyä. Ehkä hirveästi muuta. Katsotaan mitä Valtimolla sitten tapahtuu. Tai mitä mä nyt kuvankaan. Niin. Niin, käytiin Sittarissa, ostin tämmösen bonbonin matka eväksi ja sitten on sitä toista yhtä ostettiin ja nyt varmaan lähdetään Valtimolle päin tien päälle. Tämmöiset matkaeväät, hopeatoffeita ja bonbon näitä kaatissa juttuja. Ja nyt Valtimolle päin vettä ja tuolla on lisää vettä. Joo, päivää nyt pysäyttiin Neste Oilille tuossa. Ja ollaan semmosen 1,5 tuntia, eli 1 tunti ja 30 minuuttia nyt matkailtu. Autossa oltu, ollaan täällä mikä matkus Kuopiossa vai mikä tää paikka on. Täältä pysäydytään varmaan fiikalla. Jäätelöä tai jotain, en mä tiedä. Vessassa ei vähän tämmöstä perusjuttu. Juu, mennäänpäs tonne sisälle. Täällä käytiin viimeksi, kun mentiin Kuopioon, oli semmonen pääsykoejuttu. Oli. Ei tullut video siitä, mutta sama paikka on kuitenkin. Aina lukemista tai viltti terassi. Kelpaa. Grandi pillimuhu ja Daim kakkupala 3,90 tuoli ja tuoli euro. Hyvää. Perus.
Maistetaan tämmöstä, mä en oo maistanut. Ihan hyvää. Jonkinlaista samppania, kastiketta tai jotain tässä on. Erikoinen maku. Kuorot on hyvää, mutta sisältö en tiedä sitä. Joo, jatketaan matkaa kohta. Ulkona onkin sadetta. Tankataan varmaan auto tai jotain ja en tiedä näkyykö se, että sataa, mutta joo. Jatketaan. Tässä on jotain samppanemakuita, jotain. Siinä luki siinä jäätelön kuvauksessa, että tässä on semmoista, mutta voiko sitä maistua joku outo maku tässä? 3/5. Hyvää. Tää uutuus on aika hyvä. Tää on tämmösiä. Hyvää. Minä halusin tavata Anneli. No niin, vielä semmonen kello on niinku 6 ja ehkä semmonen tunti vielä, niin sitten ollaan perillä. Eli 5 tuntia, 4 tuntia ajomatkaa, tunnin pysähdykset noin. Kyllä. No niin, Nurmeksen ABC:lle pysähdyttiin. Tosiaan niin kello nyt on 6 tunti vielä. Ei no alle tunti ehkä, en tiedä. Onko auto on käynnissä? Hyvää persikka twist fantaa. No niin, Valtimon ABC:llä ollaan. Otetaan yhtä tyyppiä ja sitten niin, mennään semmoseen mökkipaikkaan varmaankin. Täällä on paljon ihmisiä. Juuri se. Bensa ei oo kyllä paljon kalliimpaa. 1,64. Tää on perillä. Sillä tiesin sen. Mökkiin saavuttiin. Mukava mökki täällä. Tänne yläkerta. Kohta grillataan ja en mä tiedä mitä me sitten tehdään. Joo, saavuttiin nyt tänne mökille tää vaan, mikä täällä Valtimolla on. Joo. Kello on sen 7, se meni semmonen 5 tuntia ja varmaan syödään ja sitten illalla saunomaan ja mä en tiedä, onko sitten muuta oikein. Huomenna en tiedä vielä yhtään mitä tehdä, mutta katsotaan sitä sitten. Tuossa on tuo sauna, tuolla on se ranta mikä onkaan ja tuolla linnunpesä tulee yhdessä pöntössä. Tuolla sinisessä. Nyt syötiin, hyvää grilliruoka oli tuollainen pelto takana. Kello on 8, sauna lämpiämään, mä laitan sen. Ja tuossa on tuo talo, tuolla on se ranta ja mökki, en nyt näytä siellä on ihmisiä. Ja ei, mä en tiedä onko tässä muuta tapahtuu, huomenna katsotaan mitä sitten ja tulee varmaan tämmönen koostivideo Valtimosta sitten. Joo, katsotaan mitä mä kuvaan. Uudet kroksit tosiaan. Mulla oli vanhat semmoset siniset, niissä oli tää pohja kulunut. Tuo kohta oli niinku jossain tuolla, niin oliko ne ollut 7 vuotta tai jotain ja nyt sitten uudet kroksit ja
Nää on varmaan seuraavat semmoset 7 vuotta ehkä, että jotain. Nää maksu 40 varmaan, joo. No niin, ja nyt ollaan käyty saunassa. Oikein lämmin sauna oli. Huomenna varmaan uimassa. Huomenna on lauantai. Kello on nytten ton verran. 10 ja varmaan lopetan tältä päivältä, kun huomenna sitten jatketaan tulla auringonpaiste. Juu, nähdään huomenna aamuna varmaan. Hei hei! Juon kaljaa auringon nousuun. No niin, ja oikein hyvää huomenta kaikille. Se on mistä sulkunuivista sitä näin nyt. Tosiaan, niin nyt on lauantai 5. heinäkuuta. Kello on semmonen 10. Tossa heräsi jo, katoin, se oli 7:30 tuo kello. Täällä aurinko paistaa pahasti tuolla silmiin tuolla aamusella, ja sitten metelit keittiöstä kuuluu ja kaikki, niin heräsi. Aikainen herätys oli jo, aamupala on syöty ja tämän jälkeen näette vähän kopterin lennätyksiä. The Hubson X4 vai mikä onkaan yhden tutun. Se sanoo, että se 80, sillä voi kuvatakin maisemakuvia. Mä ehkä sitä kuvaan. Me kuvataan myöhemmin sitten vähän lisää sillä ilmalla ja nyt kohta varmaan lähdetään tonne kaupoilla käymään. Ei voi sanoa kaupoilla, täällä on 2 kauppaa täällä Valtimolla. Niin. Siellä kaupoilla käydään ja sitten katsotaan mitä tehdään sitten illalla, varmaan sauna uudestaan. Ja huomenna onkin sitten jo lähtö pois. Että huomenna sitten aikaisin 10 varmaan lähtee tai jotain. 5 tunnin ajomatka. Mutta joo, katsotaan mitä tässä tapahtuu. Käännetään tonne vasemmalle ja tuota suoraan tultiin ja ylöspäin. Jotain mettäreittiä, onko tässä 2 kilsaa? Noin 20 minuuttia kävellään tästä kaupalla tästä meidän mökiltä. Ihan lämmin keli on täällä Valtimolla. Pohjois-Karjala. Varmaan olisi nyt tän vlogin aikana, tätä videon aikana varmaan soinnut se laulu. Varokaa kaikki, muistakaa, että täällä on junat, kulkee tosi usein. Kerran päivässä ehkä tavarajuna. Varokaa. Siinä on koulu, tai tuolla takana. Mutta joo, nyt varmaan mennään tonne jonnekin kahvilaan tai semmoisen 7-baari, semmoiseen terassille. Ehkä johonkin kuitenkin, niin joo. Katsotaan mitä tässä tehdään. Onks tuo koira? Tuolla kun hierontajuttu, parturi ja onks tässä se konekaapo, konevalkkari. Jolo. Ier Muska, Lounskapin kahvilla. Tuolla on sitten K-Market ja S-Market vierekkäin. Tossa on ne kylän 2 kauppaa ja joku ravintolajuttu tossa ja sitten onko tuolla osuuspankki ja apteekki vielä? Tonne varmaan ravintola 7 mennään. Uskoisin. Joo, käytiin S-Marketissa Valtimon. Tai tuossa Jukolavennalla tuli S-Market. Mä ostin tämmösen klassikkersuklaan jäätelön. 2 euroa maksoi. Mä näen nyt tästä ravintolapupiin, kun muut meidän tutut, ei kun porukat tai ne on siellä. Niin. Ostettiin jäätelöt ja me mennään sitten tuonne, kun en usko tuolla myyä jäätelöt olla. Hyvää kokista. 7. Erikoiskahvi halvempaa kuin tavallinen. Kyllä.
Ja boom, me ollaan mökillä. Tadaa, mitä taikuutta. Hehe. Joo. Tosiaan niin. Kello on nyt 1. Kohta lennän tästä helikopterihommaa, sitä pientä. Ladataan 45 minuuttia suunnilleen, kestää 6 minuuttia se akku siinä. Niitä on monta semmoista. Se on aika jännä. 80 laite kuulema. Ihan ok, siinä on semmonen kamerakin. Ja saunoin vähän illalla sitten ja hopeatoffeita ostin kaupasta. Joo, mä voisin käydä näyttämään vielä. Enhän minäkään Niikoja vaatisi, jotakin jolla tarjoaisin illan. Elatusmaksut lottokupongilla kuittaisiin. Oh-oh-oh-oh-dam, di-di-dam, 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 dam-dam-dam-dam, di-di-dam, di-di-dam, di-di-dam-dam-dam-dam. Tärisee. Niin, mä äsken unohdin kuvata, mutta mä hain lisää perunaa uusia ja lihapulla. Ja mä en tiedä, onko tää toinen kana, että toinen oli jotain sijaan, jotain jännä. Otetaan vähän lisää vettä. Ei vettä, kuin sitrusta. Tuon kaljaa auringon nousuun. Se on musta kamea. Hei, mä kadotin. Sillä sinua kaltoin, jos kohtelin, olisin voinut vaikeampi olla. Yritin silti, aina sovin nolla. Tuossa. Joo, ollaan tällä pellolla, kun äsken lennetettiin, mä lensin niin meidän sukko tuohon pellolle, niin kutsuttiin apujoukkoja. Meitä oli 3 etsimässä ja minähän se sitten löysin. Se oli semmosa, täällä heinikossa oli niinku, tää on aika korkea, tästä ei näe, mutta se oli niinku täällä silleen kuitenkin aika, että sitä ei niinku nähny. Kello on tosiaan 20, se on 8 ja kello on 8 ja tossa mitä me nyt tässä ollaan tehty vielä viimeksi, kun mä en muistin, milloin mä kuvasin tässä. Mä oon hopeatoffeita syönyt, niin mulla tuli ehkä maha vähän kipeäksi niistä tai jotain. Sitten Brasilia-Hollanti peliä katsottiin tossa, sipsiä vähän. Eko Extron Orion, mikä se onkaan. Kirsikoita, melonia, pähkinöitä. Vähän kuvia oteltiin. Ai niin, mä oon kuvata niitä melonia. No ei saa haittaa. Ja huomenna tosiaan herätys 8:30. Lähdetään tuonne Jyväskylään päin. Muuttuva aikataulu, että huomenna vielä nähdään. Kyllä. Tehdään tämmönen hieno editointi. Minun aamuilme toivottavasti sitten nähdään. Ja boom! Oikein hyvää huomenta kaikille. Nyt on tosiaan sunnuntai. Kello 9. Herättiin tässä 8 maissa. Syötiin ja silleen ja
10:30 lähetään. Tai no 10:00 suoraan. Me pysäytään vielä yhden tutun luona. Tuossa vähän lähempänä keskustaa ja 10:00 pitäisi varmaan sitten lähteä Jyväskylään. Ja pysäytään ABC syömään. Jes. Täällä on kylmä. No niin, nyt lähdetään kotiin ja päin. Tavallaan nyt tuolla matkustuotiossa Neste Oilla, tällä samaa missä me tulomatkalla oltiin ja nyt pysäytään syömään. Tietenkin ruoan jälkeen pitää jälkiruoksustaan keissa. Me ollaan vaikuskin aapasin. Ja nyt ollaan kotona perille. Kello on, niin kuin näette, vähän vartti yli 3 näköjään. 3 maassa tultiin tänne kotiin, että kyllä, hei hei, ihan ok reissu oli.